Kokeillaan on, meiltä löytyy erilaisia työtehtäviä, riippuen missä ketjussa ja missä toimipaikassa on töissä, mutta pääosin siis kassatyötä, hyllytystä, kuormanpurkua, keräilyä, palvelutoria. Hokelanalla voi päästä työllistymään Alepa-ketjuun, S-Market, Prisma ja Food Market Herkku. Meidän työvuorothan vaihtelee, että voi olla aamuvuoroa, välivuoroa, iltavuoroa. Sitten meillä on myös 24/7 myymälöitä, eli voi olla myös yövuorojakin. Vaikka mä olin 24/7 kaupassa, niin mä tein pelkästään aamuvuoroa koko kesän. Viikkotuntimäärät vaihtelee ketjuittain ja ihan toimipaikoittainkin, mutta haarukka on 10 tunnista 37 puoleen. No ei välttämättä tarvitse olla aiempaa kokemusta, että kyllä se enemmän sellainen asenne ja tekemisen niin kuin tapa, miten sitä työtä tekee, niin se vaikuttaa ehkä enemmän. Et toki aina aikaisemmissa kokemuksissa on hyötyä. Kaikki käy sellaisen keskitetyn perehdytyksen läpi. Ja tietenkin toimipaikassa ja toimipisteessä perehdytetään myös työtehtävään. Sitten meillä oli myös se, että aina sai kysyä apua, niin vaikka ei osunut vaikka sen perehdytyksenkin jälkeen, työkaverit auttoi. Me noudatetaan kaupan alan työehtosopimusta, eli ihan netistä löytyvän palkkataulukon mukaan. Kesän jälkeen mä oon jatkanut iltavuoroa ja viikonloppuvuoroa, niin niissä saa ihan hyvin lisiä myös. Eli kesätöihin meille haetaan meidän rekrytointijärjestelmän kautta. Me ollaan hakemuslomaketta pyritty tekemään hyvin yksinkertaiseksi, että se on sitten niin kuin hakijalle helppo ja nopea täyttää. Ja sen jälkeen, kun hakemukset on käsitelty, me kutsutaan haastatteluihin. Haastattelut pidetään pääsääntöisesti ryhmähaastattelun. Ja niitä ryhmähaastatteluja ei todellakaan kannata stressaa. Kyllä ne ihan hyvin menee. Vaikka vähän jännittää, niin se parantaa vaan suorituskykyä. Haastatteluiden jälkeen sitten tehdään valintoja ja niistä viestitään sitten hakijoille. Kannattaa ehdottomasti hakea. Me ollaan iso talo, meillä on paljon mahdollisuuksia. Jos vähänkin pohtii, että haluuko tulla tänne, niin kannattaa laittaa hakemusta tulemaan. Et sä menetä mitään tällä.